auto. Lukko toimii. Tavaratila. Täällä on jotain jämiä. Tuolla voi noita tuolia säätää. Tuolla on kyllä toinenkin sellainen. Ei meillä pysy ylhäällä. Työntää vähän ylöspäin. Sitten pysyy. Siis ei ole mitään käsiä. Joo. Se on roikkuu. Voisi leikkaa poikki. Valot kaikki toimii. Ruostetta. Voi hitto. Täällä ei vielä näytä olevan mitään ruostetta. Musta aukko. Ruostetta. Ryöstettä. Tuohon se pystyy se kapulan työntämään, niin pystyy säätää. Joo. Ilmatkin ovat ruosteessa hieman. Tuolla toisella puolella enemmän. Talvirenkaat. Hyvin vanhat, mutta kyllä uraa riittää. Tässä on siis 2 eri paria. Nämä etuparit. Ja sitten täällä on takana toiset parit eri autosta. Ja se on vähän jännä. Siinä on siis alkuperäinen peili ja siinä on päälle liimattu tommonen toinen peili, koska alkuperäinen peili vähän taisi hajota. Tuulilasissa ei oo paljon mitään. Tuossa on... näkyykö sitä edes? Tossa siis on tommonen. Ja tuossa on... tossa siis. Tuossa on tommonen. Pyyhkinsulka uusi. Kolaroitu tai ajettu ulos. Tommonen jälki sitä tuli. Ja sen takia sitten nähtävästi osuu tämä ääriasennossa tuo jousitus runkoon. Tässä on toinen talvirengas. Ja siis tää on tapahtunut siis vuosi sitten talvella. Katsotaan tänne. Polkimet. Pumi on mennyt puhki minun käytössäni. Ja siellä on nuo väärät. Trippimittari ei toimi. Ajonnut, mutta tuo kyllä toimii ihan kunnolla. Kello. Hemmetin suuri kello, jos haluaa olla tarkka kelloajoista, niin siinä on kello. 1.4 moottori. Citroeni. Moottoritilat. Tuollasta on tuolla ja menee tänne. Jostain syystä kapasiteetti on 6 litraa, kun taas tuulasi on vaan 3. Moottori. Se on aika mustaa ja öljy. Sitten 50 tonnia sit kyllä vaihdettu, että akusta ei oo tietoa. Vihreätä valoa näyttää. Jarrunesteet. Tuo laturihihna on kiristetty maksimiin. Niin ja sitten tuolla on tämmönen lommo siitä törmäyksestä puun kantoon. Talviteillä. Musta tuntuu, että tää liikkuu aikaisemmin. Ei se nyt liiku. Nyt se on aika hyvä. Eli nippusiteellä on laitettu toi kiinni, niin se on pysynyt sitten. Ja siis tämä toimii kyllä. Siellä on nesteet Helvitiava. Ja siellä on taas huipputerää ruostetta. Joo.
lämpötilat aika semi normaalit. Siellä on jotain. Kajarit on tuossa ja tuolla ja sitten täälläkin löytyy. Tuo mennään myöhemmin. Vähän viilehtävä. Tässä on pari sulaketta. Ei ole vaihdettu niitä. Pyyhin toimii. Siellä on vähän lämmitysvehkeitä, lohkolämmitin ja ilmaa puhaltava sydämi. Tuossa on tommonen vau. Kasettisoitin. Kasetteja kyllä löytyy multa, mutta en anna pois. Pistäis toi nollaa. Joo. Ok. Ei toimi aikaisemmin, mutta tän talven alussa ei enää halunnut toimia. Sitten. Missä mulla on? Tuossa. Ja tämä ovi, puskin puolen ovi, tässä on probleema. Tämä menee niinku... No mä voin näyttää tästä. Ja nämä toimii täysin. Ei hitto. Monen tonnin arvoset. Lukitussysteemi. On tämmönen irrallinen nappula. Ei lähde nyt tällä kertaa irti. Menee lukkoon. Sisäpuolelta tietty aukeaa myös. Ja lukko aukeaa. Ja menee lukkoon. Ei aukea ulkopuolelta. Mutta kun lukko ei ole lukittu ja yritetään ulkopuolelta avaa, siis tämä avain menee tähän, mutta kun yrittää lukita tai avaa, ei tapahdu mitään. Eikö mitä hemmettiä? Niin, siis lukkoon ja sit kokeillaan. Tonne suuntaan ei, tonne suuntaan ei. Eli ei pysty ulkoapäin lukita tai avata. Ainoastaan sisältä. Tästä. Eli tästä lukkoa, tästä auki. Jos sitä vetää ylös, noin vau. Ei aukea. Aukasta ei tästä aukea. Okei. Mitäs sitten? Tää toimii siis ihan ongelmitta. Tää toimii ihan kunnolla. Mutta tämä avain menee tähän oveen. Ja takaluukkuun. Ja sitten tämä avain menee tänne. Sinne menee. Ja no tää nyt on mun oma avain. Ja tällä ei sitten mitään. Tää ennen toimi, mutta ei enää toimi. Ja pois, kun ovi on auki. Ja koko ajan. Nämä siis toimivat. Kato kun nousee. Ja tämä toimii silloin tällöin. Se on siis, millä säädetään tätä, joka on aika turha, niin kuin huomaa se. Itse asiassa ei ole kovin turha, se on hyvä. Ja toi sitten säätyy tuosta. Penkilämmittimet ei toimi kummallakaan puolella. Syy, johdot ovat poikki. Voi katsoa itse jos haluaa. Täällä on jotain mun omia jäännöksiä. En oo siis imuroinut mitenkään autoa. Tälleen mä oon tää ajanut, niin tälleen tää on jäänyt. Tämä ei toimi, koska sinne ei kytkäry johtoja. Ne johdot, jotka kytkeytyy sinne, ovat tässä. Eli näitä kun vetää, tuommoinen teipannut, koska se aina ajon aikana sitten ajon aikana menee mihin haluu. Ja tolla säädetään sitä toista. Ne pitää sit niinku... Tää toimii ihan. Tulee kylmää, tulee kuumaa. Tääkin on sitten eri juttu. Mä siitä sit kun ollaan ajelemassa. Nää toimii. Tosin tää ei ihan käänny. Se nyt ei oo mitään ihmeellistä. Ja takaikkunat on tuolta avattavat. Ne toimii ihan ongelmitta. Ei mitään. Eli kello löytyy. Hätävilkut. Takatuulla sinne. Toi sulatussydämi tuolla. Ja takasumuvalo, se toimii. Se on ainut tämmönen lisäjuttu, mikä tästä löytyy. Jos sitten lähdetään ajamaan. Ai. Vaihdekeppi. No tää voi vetää. Tää toimii. Vähän on niin pitää vetää aikaa ylös, että lukittautuu kunnolla, mutta
kyllä se alamäessä, roimassa alamäessä kyllä pysyy paikallaan. Keppi on vähän tämmönen kummallinen. 1 heiluu täällä, mutta pysyy. 2, 3, 4, 5 ja pakki. Jop, sekin toimii. Joo. Eli käännöstääs. Käsijarru toimii, ei enää liiku. Tämä puikula. Ton vapaalla en jaksa rupea. Ja sitten katsotaan, kun valot syttyy kivasti. Auto käynnistyy. Wow. Siinä on tämä valo. Ja se on jännä, että noin ajovalojen valo ei jostain syystä palaa. Pitkät palaa, noin pysäköinti palaa, mutta ajovalot ei. Mutta ne oikeesti sitten palaa kyllä tuolla. Tässä on joku tämmönen juttu. Siellä on tommonen varoitusvalo, tommonen. Ja no se ei sitä muuta olekaan. Sitten tämä 0 pysyy 0, 1 pysyy 1, 3 pysyy siis ei ollenkaan liiku, ei tapahdu mitään, ei tapahdu mitään, ei tapahdu mitään. Mutta 2. Kaikki menee täysille. Oi hitto. Eli tää toimii, mutta tälle voisi tuon ikkunat hyvin jäähdyttää. Se on kaikki tämän ansiosta. Tämmönen systeemi sain tämän toimimaan. Alussa siis ei toiminut ollenkaan. Se hajosi tossa ton kolarijutskan jälkeen vuosi sitten. Ja sitten sukulaisten kanssa pistimme tommosen pystyyn tonne viritelmän. Varmaan tossa mikä se nyt on, muuntaja, ei maantaja, en mä tiedä mikä se on. Siinä on joku probleema. Mutta 1 silmä turvavyö päälle. Niin sitä puheen ollen. Tämä punainen juttu pitää nostaa ylös. Tässä onkin nostettu. Ja sitten työntää tonne. Mutta tässä se jää aina tonne alas. Ylös, sitten sisään. Auto kulkee. Hemmetin hyvin kulkenut kyllä. Kertakaan jäänyt tienposkeen ja pakoputki tippunut kerran. Silloin vain ajoin, kun pakoputki tuli perässä kotiin. Ja sitten vaihdoin. Eli uusi pakoputki on. Sitten on jarrut, mitkä nitisee. Mä tiedän. Noniin, sitten vaan kytkintä ylös ja menoksi. Ohjaustehostinta ei ole. Ei tässä mitään oikein ole muutakaan. Vilkut toimii. Mennään vaikka oikealle mieluummin. Vilkut toimii. Autoja tulee, mutta eipä se meitä haittaa. Vaihteet menee silmään niin kuin pitäisi. Auto kulkee hyvinkin roimaa vauhtia. 40 alue, no tämä aika 40 mennään. Kytkimessä ei ainakaan minun aikana ollut mitään ongelmaa. Kumi vaan kulunut puhki, kulutettu. Varmastikin sitten asiantuntevasti, en tiedä. Mutta ei oo tullut kuluman jälkeen. Ei oo mitään ABS-jarruja. Talvella täytyy olla varovainen. Eli nytten kelloa voi aina katsoa ja radio jo toimii. Voisi tästä pistääkin päälle. Tää tarvitsee vähän opettelua. Yle X. Pistäis vaikka 5. No kyllä ylämäessä mennään, niin joo. Ihmisiä edessä. Kääntää metsään. Kaikki pitäisi toimia joo tässä autossa, mitä olen sanonut, että toimii ja mitä sanon, että ei toimi. Vähän on hankalaa vetää käsijarrulla nyt, mutta se pikkasia.
en kuluta enempää, niin joku muu saa leikkiä tällä. Joo. Tällähän voi ajaa, mutta joo, toi tuuletin kannattaa pitää päällä sillä täysillä. Ikkunat rupeaa hurustumaan. Joo, tässä muuta. Auto toimii. Naps toimii. Naps. Pitkätkin toimii. Noin. Tää takapyyhi. Ai saakeli. Toimii ja sitten vähän ruiskautetaan. Kyllä sieltä valuu. Mahtavaa. Tää muuta tässä ei stokkaa. Siellä on valo palaa. Pystyy ottaa päälle, mutta johdot ovat poikki. Täällä ei ole ikinä palannut valo mun ajon aikana. Nyt laitan tän saakeen laulajan kiinni. Niin kun tulee copyrights. Joo. Täällä on peili. Rekisteriotekin löytyy. Tästä tämä kertoo meille. Ja jos mä noita ylimpiä otat tästä tähän. Eli katsastus on suoritettu tolloin. On aika hemmetin huono laatusta. No. 15.5.2013 vuoden voi ajaa. Tuolla on katsastus. Se on vielä 5 kuukautta aikaa. 6. Siellä on jarrut, massat. Kyllä on aika shaibaa laatua. Joo. Ränskä. Sitten nämä huomautukset. Ai. Eli korjauskehotus. Valaisimet, sähkölaitteet, akku ja johtimet. Perävaunun sähköliitäntä, just se mikä siellä roikkui. Pistorasia on vaurioitunut, joo, takana korjataan bla bla bla. Anteeksi, korjauskehotus, akselistat, pyörät ja joustus, joo, etuoksistus, kalistuksen vakaajan kiinnitys. Väryksellinen edessä oikealla korjataan bla bla bla. Ja toi vetonivelen suojakumi on vaurioitunut. Eli se vielä kun on ääriasennossa renkaat, niin auto pitää vinkumisen ääntä. Et ihan tommosta. Joo, siinä on ne. Sitten on tämmönen, ei oo ihan tänne saakka tällä kertaa. Joo. Jaa, oho, auto. En tee mitään laitonta. Sitten voimme ajaa takaisin kotiin. Ajan tässä videolle, vaikka voi itekin sitten kokeilla etuautoja. Ykkönen silmä, vitsi kun tää kameras parempi. No ja sitten vaan. Ja ojaan. No ei nyt sentään. Karataan ylämäki. Vähän möykkyjä, sori. Niin ja noissa möykyissä kannattaakin. Tää on paha pulma, ei tuu ketään hyvä. Möykyissä kannattaakin olla varuilla, jos niitä tulee tosi monta, niin voi mennä paine vapaalle. Kerran 2 vuoden aikana mennyt. Ei se ole muuten mennyt. Joo. Auto. Myyn siis toisen auton edestä pois. Ei oo autopaikkaa täällä Hummihovissa. Vähän mennään keskellä tietä. Ei oo stop-merkki meille, se on noille. Radio siis toimii, mutta en nyt pidä päällä. Yleensä aina kun ajan, niin pidän päällä. Ei se oo tänne tulossa. Mikäs olisi hyvä kamerakulma tästä vaikka? Jaa. Tällaista on tultu 50 tonnia ajettua, niin kyllä tällä vielä 5 kuukautta kyllä pitäisi ajaa. Älä tuu eteen sieltä saakeli. Tässä hemmettiä.
toimii. Bensavalo toimii. Olen varmaan 2 tai 3 kertaa jäänyt tien päälle, koska bensa loppui. Se oli silloin opiskelija-aikoina. Mutta nyt on jo parempi. Joo, sit käännytään tänne. Nyt natina kuuluu, jos kuului. Tänne ylös mennään. Kun on toinen auto vallannut parkkipaikan. Ja tänne nurkkaa sitten itkemään. Jos ei ole, niin on tosi kiva sitten yrittää parkkeeraa. Täällä on aika pimeä, mitä se hemmetti tää. Ei oo paljon valoja. 1 valo. Jep. Antaa vaikka 1 ja... Virtalukko siis on juuri vaihdettu, koska se hajosi. Mutta se ei maksanut paljon, jotain 5-80 osa, ja osan saikin sitten vaihdettua, kun tuolla on vaan täällä kopan alla, joo, paljon sinne näy. Siellä on vaan 3 johtoa piti laittaa kiinni. Joo, kyllähän tää käynnistyy ja liikkuu. Opas se kesti kauan. Johdot on aina lohkolämmitykseen. Jokaisella käynnistyskerralla käynnistynyt luonnollisesti. Kokeillaan vielä kerran käynnistää. Tuntuu kestävän kauan noin nyt. Silloin kun lähettiin ei ollut mitään. Oudoa. Semmonen oudo. Virta pois. Valo pois. Käsijarru on ylhäällä vaihteelle, niin ei rasitu niin paljon. Ja tämä on se sitten. Haluat poistua autosta. Täällä on ketään muuta. Ovi pamahtaa kiinni. No onpas vaikeeta. Se on lukossa. Tämä ovi täällä sitten. Menee tästä kiinni. Tuota painat tonne päin ja tästä alaspäin. Sitten se menee tohon kohtaan. Joka on sama tässä kuin että ovi olisi auki. Mutta se on nyt siis lukossa. Tämä on vielä auki. Sitten kokeillaan tätä ovea vielä. Jep. Semmonen kaara. Antenni, radio antenni. Wow, it's so fabulous.